Moi YouTube. Tänään mä teen videon, tai tämmösen ilmoitusvideon. Äsken tuli trollataan skämmäreitä osa 1, se oli aika paska suoraan sanottuna, mutta nyt tulee tää ilmoitusvideo. Ja mulla on nyt paljon sanottavaa, että inventorissa ei oo yhtään VL. Ja arvaa mistä se johtuu. No, tiedätte varmaan SB-maan, Super Broadcast-maan, nimeltä Papas SB. Sieltä entinen owner nimeltä Dirt skämmäsi minulta 6 angelia ja 1 Devil Wingsit. Ostin adit siihen maahan ja hän removasi kaikki adminit siitä maasta. Eli MSG Dirt Scammer. Dirt ei ole nyt onlinen, mutta Dirtti. Jos Dirtti on onlinessa, MSG sille Scammer. Eli joo, semmoista infoa ja tämmöstä. Eli mulla on nyt semmosia maita, semmosia tiedätte kun 180 days, niin voi rikkoa Hugelogin, Biglogin, Smallogin. Mut ei VL pysty, eikä muutakaan. Mut Smallogia ne pystyy. Niin mulla on nyt muutama semmoista maata, semmoista rare name maata. Niin mä saan ne, niin mä hankin ne itselläni, niin mä myyn ne, niin mä saan siitä 30-40 DL. Eli sit me voidaan aloittaa tää Growtopia uusiksi. Joo, ja giveaway. Mun pitäis nyt saada näitä VLiä vähän lisää, niin vois tehdäkin sen giveawayn. Ja sit tässä on mun YouTube-maa. Tää on vielä tekemättä, tää pitäis tehdä loppuun. Niin täältä voitte visittaa. Mun nimi on Erski GT. Joo, semmoista infoa. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!